No niin, tervetuloa Massika 61 videoiden pariin, ja meillä on tänään vuorossa sitten Warrock of Empiresi pelistä pannaan tuosta pelistä vähän eteenpäin, niin päästään vähän tuosta painetaan. Siis Arvahali 11 ja Brixgardi 17 tosiaan. Esittely on nykyään yhteisosina, niin paletetaan vaikka tuosta Arvahalista tämä peli. En tiedä, kuinka tämä toimii nyt taas. Tämä ei toimi niin hyvin. Sempthronilla mä yleensä tätä pelaan nykyään, kun se on, kun toimii kaikki vakaimmin. Että tästä en tiedä, pukittaako tämä taas, kaatuuko tämä taas täällä. Kokeillaan nyt tätä videon takia, että muuten ei pysty kuvaamaan, kun ei tuolla Sempthronit pysty kuvaamaan. Ainakaan silleen. Videota. Jupe liittyy kiltaasi, Treas Onnekas liittyy kiltaasi, kiilotti kiantat, listahti tavernaa, tuetaan, mä kävin täällä 4 tuntia sitten päivittämässä noin, niin mun ei tarvitse nyt tulkea niitä käydä läpi, niitä pelaajanimiä. Täällä on mun arvahallin varalla, mitä näen, nyt näitä ei nyt paljon tarvittaisi tehdä, kun on aika pitkälle aamuun, nyt kello on 8.38 aamulta, eli varmaan paljon ihmiset on hereillä, niin tältä näyttää meikäläisen valtakunta. Tämähän näkee kaikki pelaajat, mutta sitten tietysti ne katsojat, jotka ei pelaa peliä, niin ei voi tietää miltä. Tuossa on mun tuossa on mun kaupungin talo. On täällä yksi pelaaja tullut tänne tavernaan tähän mennessä 4 tunnin aikana, se on Kianta-niminen pelaaja. Nyt ei oteta tästä kerää, koska näitä tulee aina jokainen tuo 2 lisää plus bonusta. Ja sitten kun on täynnä, niin saa tosta 74, jos ottaisi, niin se ei edistys ollenkaan tässä. Niin tässä olisi nyt tavoitteena mulla seurausta pöytäliinan korottaminen tämmöiseen vihreälle tasolle. Tämä maksaa 4000 pojoa ja mulla on 800 tossa noin. Tällä hetkellä. Joo, suljetaan toi. Ja siellä oli yksi pelaaja tullut. Kyllä se nyt tänäänkin 4 tuntia sitten kävin täällä. Oli ihan täynnä, ettei se. Kyllä se yleensä on. Mitäs karnevaalissa sitten on? 4 tuntia sitten. Otetaan varmaan päälle. Ei me mitään. Tästä on kaikki 10. Otetaan varmaan päälle. Näitä kaikki pelaajat nostaa. Meillä on 415 ennätys, jollain on Timolla 1955. Okei. Sitten meillä oli noin meitä, että varmaan laitetaan tonne, kun meillä on. Ei mitään käyttöä näillä. Mä annan tänne kereellä. Tänne keräällä. Tänne käyttöön. On tutkimuspisteissä nyt semmoinen tilanne, kun meillä ei ole näitä. Meillä on täällä, tuosta puuttuu ravinnetutkimusta 126 pistettä, säilöntäaineet puuttuu 168 pistettä kappaletta, tuosta älymateria puuttuu 134 ja robotteja puuttuu melkein 182 ja sitten tuo puuttuu kaasua 274, niin teräs on tullut täyteen. Ei mun varmaan teräksi. Olisiko mun teräs tullut? Teräs on täyttynyt. Onko mun teräs? Ei mun kai teräs tehtaita enää ole. Ei mun kai terästä missään tehdä. Että mun tehdään räyhysaineita ja iskuryhmää, ja se on iskuryhmä. Ja nyt se kaatu. Tämmönen tää on. Nyt se kaatu taas. Mä en ymmärrä, että miten tää ei voi toimia tässä Windows 10:ssä. Ei tekellä ollenkaan peli. Eikä se toimi kyllä tuolla. Hoho, taas se kaatu. Pannaan tosta taas. Uusi lataus. Tässä on joku paha bugi. Täytyisi nytten kehittää ja sanoa, että pitäisi olla toisella ja selaimella käyttää. Mutta mä en halua. Mä haluan käyttää etkeä, enkä mä alat sillä selaimia yhden pelin takia vaihtamaan. Jos peli on tämmönen, niin se ei voi mitään. Jos ei se tekellä pysy pystys.
jos se siitä on, mä en, jos sanotaan, että pelaamen, pelin takia pitäisi selaimia vaihtaa ihan vittumaista. Kyllä mä tarvitsen muihin, erikeitä, että haluan käyttää muihin, muiden videoiden, kun tää on jumistaa se, tää toimi. Tää on ihan jumistaa, saa vetää taas aloittaa uudelleen tää. Se on tämmönen tää peli. Ennen tää toimi hyvin, mutta tänne on tehty kaikkia lisää ominaisuuksia, nyt se kaatuu koko ajan. En tiedä mikä on. Teitä ei näy missään. Tieto on tulematta. Ei tuu taaskaan, se vieläkään ei ollut pysty. Se kaatui sinne. No joo. Ei. Ei vittu saatana, ne onkaan sitä. Semptoronilla pysyy pystys, mutta tällä ei pysy. En tiedä mikä tässä. Ainoa peli, joka kaatuu tälleen. Ne innokamisin peleissä ainoa peli, joka on koko ajan jumisi. Ai vähän aikaa se toimii. Ei saa varmaan tehdä poikki. Mä tarvitsen tätä tehdä tälleen, että mä vedän tosta uudelleen aloituksena koko peliä. Tosta noin pelaa uusi aloitustehtävä. Mulla onneksi tästä automaattisesti lataantuu tähän tilanteeseen. Mennään. Arvahalli oli käyty läpi. Mennään Priskartin puolelle. Priskart 17, arvahalli 11 oli toi, jos osaa tehdä Priskart 7. Priskartiin sitten tää seuraava, koska ei toi arvahallin puoli toimi. En mä tehty, että kaatuuko tääkin, mutta tää nyt on tämmönen. Tämä videon numero on siis 885 ja tämä on lauantai 25.2. kello on 08.45 aamulla. Tässä toivotaan taas, että saataisiin edes alkuun tämä, että päästäisiin peliin. Sen verran video saataisiin tästä pelistä, että saataisiin nyt edes näyksi jotain videoa. 73% ladattu. Lataas nyt. Ei se nyt niin vaikea voi olla, kun Sempronillakin lataat heti se. Vauhtia nyt. Vauhtia nyt. Mä en ymmärrä tätä peliä, mitä tässä on. Ei tää lata vaihtaa. Tää jäädä priks. Vauhtia nyt. Nyt kuva. No nyt päästiin ainakin jonkunlaiseen kuvaa. Siihenkö sä pikaaruit? Tää on siis vittu. Voitko olla näin surkea, että tämmöisen huippukoneelle et pysty näyttöön tämmöistä kuvaa tekemään, mutta kyllä sä tuohon Semptroniin saat sen aikaa. Niin se on siihen jämähti taas, saatana. Vituttaa tämä. Vauhtia nyt, että sekin on pysy. Onko se nyt niin vaikea saada sit erkeellä toimimaan sit peliä? Tavallaan se toimii, mutta koko ajan kaatuu ja kaatuu. Sitten käskitään, laita se jollekin Chromeille, laita se sinne ja tänne. Enkä laita. Haluan sen hetkellä toimimaan. Jos ei toimi, niin se on pelintekijäs vika. Ei taas, voi vittu se. Taitaa loppua nauhoittaminen tässä. Ei tässä tarvitse tulla mitään tästä. 10 minuuttia kaatuu tämä peli. Antaa huonon kuvan teidän firmasta nyt, kun te ette saa peliä pystyy sieltä. Innokamesis. Onko tää niin surkea olla? Ei yhtä peliä pysty tekemään. Iso firma on, eikä saa peliä pysty toimimaan sille, että se lataantuu sen kunnolla. Mä saan tätä 1 000 000 kertaa päivittää, että ei millään tule. Mikä siinä on niin vaikea saada sitten toimimaan? Tää on pelisvika. Joku koneesvika. Se ei toimi etkään, niin ei toimi, mutta ei se ole mulla. Silti mun vika. Ehkä semmonen peli, että se toimii etkään. Tämmöstä on täällä. Yhden kerran tuli kuva. Nyt vauhtia. Nyt kuva. Kuva. Nyt päästiin eteen vielä. Nyt päästiin pitemmälle. Katsotaan, en satu mihkään. Saatiin jopa kuva näkymä. Kaatuiko se siihen sitten? Toimii sitä. Toimii.
Mikä toi on? Oho. Mä varmaan kato, rahaa tulee joku. Oho, tämähän toimii. Mennään säkkiä tonne noittaa. Tuo katsomaan, ketä on käynyt tavernassa. On Rottelo Musahi. Ei me kerätä nytkään näitten käy. Sitten meidän täytyy tutkia tämä, etkä kaarun nyt. Hyvä. Kaatun. Tohon pannaan. Kaikki neljä. Tämä on siirtymää just nyt. Siirtymäajasta nykyään. Ne me saatiin. Karnevaalia me ei jaksa nyt tää tehdä. Mä käyn tekemässä sen myöhemmin. Se on samanlainen kuin tuo toisessa. Tämmöset näyttää meidän kaupunki nykyään. Ja täällä on meitin sitten, tossa on meidän jäsenet, liitos, tuetaan vaikka Mara. Tässä on meidän 5 jäsentä, 10 jäsentä, 15 jäsentä ja 20 jäsentä ja 20 jäsentä on, ja sitten tossa on mun ystävät. Tässä on mun ystäväni, tossa on 5 ystävää. 10 ystävää, 15 ystävää, 20 ystävää, 25 ystävää, 30 ystävää, 35 ystävää, 45 ystävää, 50 ystävää, 55 ystävää, 60 ystävää, 65 ystävää, 70 ystävää, 75 ystävää, 80 ystävää. 80 on maksimi, varmaan olisi enemmänkin tullut, mutta ei ollut pääse, ei mahdu 80 enempää. Joo, kaikki paikat on varattu ystäville. Joo, semmoista se on. No, tuolla on rakenteet, uusia kerrostaloja, sitten meillä on kelloseppä, rakenteet tonne, ja tänne rakennetaan uutta kirjastorakennusta kolmatta, kun meillä on jo 2 kirjastoa kolmatta. Siitä saa aika hyvän, siitä saa 1280 tommoista hymypoikapistettä. Ja noista saadaan 200, mitä noita asukkaita lisää, niin saadaan 600 asukasta tonne. Ihan hyvä homma. Eiköhän se tästä jatku, tää homma. Tonne porukka laittanut tukea, että siellä on. Ton täytyisi laittaa 11 enemmän, niin ohjuttais tuon. 5 parasta saa palkinnon. Mulle ei oo laittaa, eikä mun topitti. Siihen ovat, niin haluavat tommosen rakennuspiiristä. Tuo paras saa 3 rakennuspiiristä, tolle on 2 ja tolle on 2 ja tolle on 2 ja tollekin on täytyy vielä yksi rakennus, yleensä näitä 5 näitä vaan saa aina. Enempää ei voi saadakaan, ei muistakaan. Musta tuollakin tekee, tuollakin joku hanke, tuonnekin joku hanke paikka pystyy. Oh, täälläkin jotain porukkaa, täällä on 3 keräilijää. Täällä on keräilijä ton. Sielläkin on 3. Mitäs täällä? Siellä on 4 keräjää, siellä on rakennuspiirustuksia. Täytyy myöntää varmaan, että olen vähän käyttänyt rahaa netten katsojen saamiseen silloin, kun ei mulla ollut silloin näitä mahdollisuus saada. Mutta onhan näitä muille sitten iloa, että voit kerää sitten mut jäsenet näiden avulla noita rakennuspiirustuksia nopeammin kuin muuten olisi saanut. Olisi mulla vielä lisääkin näitä ollut, mutta ei nyt ole tarve, ei ole rahaa laittaa niihin. Ja tarvikki on näillä, mutta mä pystyisin tekemään hakijasopia, mutta kyllä niin kallis. Muinaisjärjestön temppeli olisi kartat, Notre Damelle olisi kartat, Pyhän Markuksen tuomiokirkko olisi kaikki kartat olemassa, mutta ei mulla rahaa siihen. Mitäs tämän kanssa tehdään, jos tässä on Castella, tästä voi tälleen vaihtamaan tämmöinen yhdistäjä, tehdä ilmaiseen vaihdoon. Toivoa, että toi kulma on ollut, ei mennyt kulmaa. Kokeillaan sitten tosta ja tosta, kun menisikö se nyt siitä kulmaa. Ilmaisiksi ei mennyt sinne kulmaa, väärä kulma. Kokeillaan tosta ja tosta, menisikö se edelleen sinne kulmaa. Tää maksaa mitä. Nyt meni, hieno homma, taputuksia. Siistiä, saatiin toi kulma. Ai siisti homma. Toi oli hyvä homma. Noihan mulla on jo, niin niitä ei nyt vitsi tehdä. Mites tää muita? Kolosseum. Mulla on Pyhä Vaselin katedraali, ja mulla ei vielä ole. Jos mulla siinä, ei oo siinä. Rahalla sai, kun en mä niin rahalla asetusta.
ala ostamaan. Mitäs on Reste? Siinä on yksi olisi mahdollisuus. Mitäs Cape Carnavali? Ei voi saada. Entäs Observatorio? Tää olisi tärkeä tullut, jos haluaisi noita. Noin muut ei saa kuin ICE kuin yksi vasta. Niin. Royal Halli ei ole. Joo, tuosta Colosseumista voisi tietysti yrittää. Tätähän voisi yrittää saada noin 12, mutta ei maksa mitään. Niin tuota. Ei mennyt siihen. Ei ollut siinä. Kokeillaan noilla vaikka. Huviksi ei ole noin 2 tehdä. Ei mennyt sinne. Kokeillaan noilla 2. No. Tämä tappio. Hei, pitsi meni keskelle. Taas siitä keskeltä. Yritetään siitä, meni väärää paikkaa, vieläkään onnistunut, yritetään tosta. Oo, saatiin siitä yksi auki, hieno homma. Oo, tää on vähän randomille, että kuinka onnistuu. Oho, mikä se lähti? Ei sen pitänyt vielä lähteä, tommosia on kaikkia tavaroita, mutta nyt Aachen kanssa, olisiko tuo Aachenin katedraalis mahdollisuus? No, tossa olisi 3, ei me saada, pitäisi olla toinen vielä. Entäs tää Kolosseumi? Niin se on noussut nyt. Seltsin patsaas on siellä. Siellä on 2 tota. Pistataas noi, vaihtaa. Ei onnistunut, pitänyt toinen kulma saada. Tohon, tähän. Ei meni viereen. Vähän tämmöstä. Mitäs Aleksanterin majakka olis, mitä se ei oo tehty? Siihen me ei saada. Se on Vasilin katedraali. Ei oo siihenkään. Baabelin torni. Ei oo siihenkään. Restedin. Ei me saada siihenkään. Ei me varmaan saada muihin. Joo, mä katoin nää. Joo, näin se ei ollu. Joo. Eikä noin tarvikkeet ei riitä. Eikä vitti maksaa. Ajatellaan, että... Castel de Monteen, nämä tarvikkeet maksaisi 2500. Ostaminen aika kalliiksi tuli sitten, en ole jaksanut alkaa rahalla kerääntyä. Ja jos nuo tarvikkeet tehdään, niin sittenhän ne saisi toisaalta se toinen vaihtoehto. Täytyy katsoa joskus kerääntyä tarvikkeet ajan kanssa, jos jaksaa. Mutta ei nyt ainakaan vielä, kun näitä muita hankkeita. Siinä olisi tommonenkin. Joo, ja sitten olisi vielä toi Pyhän Tuomion kirkko, olisi tommonen. No niin, niin kai 5 siinä saisi tehtyä, mutta ei ole kuitenkin rakennuspaikkoja, joka on mihinkä niitä rakentaisi. Ei nyt ole semmosia paikkoja edes. No, eikä rahaa laitella euroita alkaa nyt maksamaan. Niin kauhean kalliiksi, saa monta kymmentä euroa. 100 euroa ei riitä noihin kaikkiin. Kyllä vaan 300 euroa menisi. Ei, tämä peli niin paljon laittaa rahaa. Sen takia, että saa tänne jotain rakennuksia laitettua, ei oo sen arvosta. Ei oo. Joo. Täytyy sitten tehdä niistä tarvikkeet sitten joskus, kun saan tän kerrostalotuotannon tänne kulmaan esimerkiksi valmiiksi. Tai se oli 18 minuuttia Lorvias mennä. Joo, siellä on 3 pelaajaa tullut, kello on 8.55 aamulla. Nyt sitten yleensähän näet silleen enemmän porukka pelaa sitten. Mä voin jo tosta katsoa, koska ne pelaa. Täällä on nykyään tämmönen yleiskatsaus tullut, tämmönen tehosteiden yleiskatsaus. Meillä on ollut se. Nyt se jämähti. Ei jämähtänyt vielä. Nyt se jämähti. Tähän se jämähti, tehot. Ei toimi enää. Se vaan välähti ja silloin se jämähti. Siihen ei toimi enää. Tähän se jämähti. No, ei se mitään. Jätetään me tähän tehosteiden yhdessä. Tämä video samalla tästä. Work of Emperesi. Päästiinhän me aika pitkälle, että katseltiin jo paljon. Et ennen kuin tämä uusi systeemi jumitti koko jutu. Work of Emperes, siis arvahan oli 11 priskaa. Karrikos. Se oli 17 ja videon numero 885 ja videon pituudeksi tuli vaivasti 19 minuuttia, mutta onhan se niin kuin muutkin yleensä tekee 20 minuutin videot ja siinä mielessä se on ihan normaali video, vaikka joku Lyffin video tai muiden videoina.
verrattuna, niin se on ihan normi video, mutta meikäläisen mittapuun mukaan tämä on kyllä lyhyt video. No, tämmöinen oli tällä kertaa, meistä riippumattomista syistä se jämähti siihen. Mennään seuraavaan peliin. Massikka 61 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.